keskiviikko. Ja tää on itse asiassa varmaan mun ensimmäinen vlogi, jonka mä tein suomen kielellä. Ja mä sain inspiraation tästä siihen, koska mä oon ollut kipeänä, siis todella kipeänä viimeiset 3 päivää. Ja tänä aamuna mun olo vihdoin oikeasti vähän helpottaa ja mä ajattelin, että mä haluaisin pikkasen saada mun elämää takas ruotuun ja raiteilleen, pestä muun muassa hiukset, laittaa hyvää aamupalaa ja vähän raivailla täällä kotona. Niin mä ajattelin, että mä otan teidät mukaan. Kello on noin 9:30 aamulla. Laittaa päivä käyntiin. Mä ajattelin ihan ekana käydä suihkussa, koska niin kuin ehkä näkyy, mä en oo pessy mun hiuksia viikonlopun jälkeen. Mut mä oon ollut niin kipeä, että mä en oo pystynyt tekemään muuta kuin oikeesti nukkuu ja yrittää vähän syödä jotain keittoa. Joten nähdään kohta. Siis oikeesti, jos se pesi hiukset ja teki kunnon everything showering, niin mulla tuli niin paljon parempi olo. Nyt mä aion keittää aamupuuroa ja mä toivon, että mun vatsa kestää sen. Ja keittää myös vähän kananmunia. Okei, mä tein nyt mulle tällaisen aamupalabowlin. Tässä on kaurapuuroa, banaania, vähän tällaista vauvojen omenan sosetta ja kreikkalaista jogurttia. Toivotaan, että mun vatsa kestää tän. Mä tosi usein teen kaurapuuron mikrossa, mutta heti huomaa eron, kun oikeasti keittää tän. Tulee niin paljon parempi. Siis mä oon editoinut nyt viimeisen tunnin ajan ja nyt mä aion tehdä yhden hauskan postauksen, koska mä ajattelin eka, että mä kuvaisin tänään jotain, mutta musta tuntuu vieläkin niin silleen puolikuntiselta ja mä aidosti on niin kalpea, että on parempi ehkä tässä on sisältöä, jos ei tänään näy mun naama, mutta mä sain ihan sairaan hauskan kontentti-idean mun kaverilta. Ja se oli vaan silleen, Vilma, sun on pakko tehdä tää. Se on, testetään tälläin firefighter method. In case my friend invites me for a hot girl walk. Tai jotain tollasta. Niin, mä ajattelin tehdä tällaisen.
Nyt mä oon kuvannut yhtä kamppista, mikä mulla oli tällaisen korealaisen kosmetiikan nettikaupan kanssa. Ja oikeesti mun on pakko näyttää. Siis mä sain tällaisen pyjaman, jossa on mun omat nimikirjaimet. Mitä hittoa? Girls. Nyt mä kokkasin vähän illallista. Mä tein tällaista tonnikalla salattia vaan. Avokadoa ja kananmunia. Ajattelin katsoa Netflixiä vähän. Okei, mä söin dinnerin, mä katsoin vähän Netflixiä ja nyt mä ajattelin näyttää teille muutaman PR-lähetyksen, jota mulla on tullut tänään ja eilen postissa. Oikeesti mä oon niin innoissani näistä, koska osa näistä on niinku ihan mun lempibrändiltä ja sellaisilta brändeiltä, joita mä oon käyttänyt niinku vuosia. Niin mulle tulee oikeesti aina niin hyvä mieli, kun saa tavallaan työllensä silleen tunnistusta? Miten sanotaan? Okei, no eka mä näytän, kun mä puhuin aikaisemmin, niin mä sain tossaan korealaiselta kosmetiikkabrändiltä tällaisia tuotteita testiin. Tää on Needlin pH Balancing Essence Lotion. Mä en oo itse asiassa ite kuullut tästä aikaisemmin, mutta ehkä te ootte. Sitten Eunikilta tällainen Senatella Mild Cleansing Foam. Ja mä oon ihan sika innoissaan tästä, koska mun oma meikinpoistoaine ja cleansing balm on ihan just loppumassa, jonka mä oon ostanut Koreasta viime vuonna. Niin mä oon tosi innoissaan päästä kokeilemaan tota. Sitten tällainen Calming Moisture Mist. Ja vikana on Medipeelin tämmönen Miracle Firming Ampulli Kollageeni. Mä sanoisin, että tää on ehkä joku serumi tai tämmönen ampulli. Sitten Surprise Paris lähetti mulle 2 aivan ihanaa neuletta. Toinen on tällainen suklaanruskea. Ihan sairaan söpö. Ja se mikä näissä on oikeesti parasta on se, että tää on esim. 82% mohair villaa. Niin silleen, kelatkaa kun tää laittaa päälle, miten pehmeä tää oikeesti on. Niin tää oli tällainen neuletakki. Ja sit tää toinen on niin ihanassa värissä. Mä harvemmin omistan mitään silleen kirkkaan punaista. Niin mä oon tosi innoissani tästä. Oikeesti. Ja tää on kans, katsotaas. 82% mohair. Ja sitten elastaani ja polyamidin loput. Mut pääosin niinku mohair neule, niin ootan kyllä, että pääsen pukemaan päälle. Mä sain itse asiassa Suomesta Erisan. Lähetti mulle tällaisen ihonhoitorutiinin. Ja täällä on Protective Night Cream. Ja nää on niin ihania, kun siis mä oon käyttänyt Erisania niin kuin ihan tosi nuoresta asti. Ja tää on esim. Yhteistyössä Allergia, Iho ja Astmaliiton kanssa, eli ei ole mitään vahvoja hajusteita. Ja siis esimerkiksi mun äiti on aina käyttänyt tosi silleen miedosti hajustettua kosmetiikkaa tai ihonhoitotuotteita, niin mä oon ite vaan niinku enemmän tottunut siihen, että on silleen tosi miedosti hajustettuja tuotteita. Ihan vaikka ei oiskaan välttämättä allergista reaktioa itselle tulossa. Tai niinku ei allergisoisi itteen. Sitten on Protective Day Cream, Face Oil Serum, Protective Face Mist ja vikana Protective Cleansing Gel. Oon tosi innoissaan näistä, että pääsee testailemaan. Saan aika harvoin Suomesta PR-paketteja, niin mulle tulee aina tosi hyvä mieli siitä, jos tulee. Joten joo, Erisanilta tuli noi. Kiitos Erisan ja Sugar Helsinki. Ja vika! Tää on varmaan mun henkilökohtainen ehkä lemppari brändi. Ja tää on itse asiassa Kolumbiasta
Mä en tiedä, mun TikTokissa näkyy tosi paljon viime kesän aikaan semmonen sinivalkoinen lappuhaalari, joten tää on samalta brändiltä, eli tämän brändin nimi on Sixta. Ja eka tuli tällaiset ihan sikasöpöt pilkku polkadot shortsit, jossa on täällä tällaiset pienet halkiot. Musta on ihan sikasöpöt. Ja mä testasin näitä jo päällä ja ne oli ihan sairaan mukavat myös. Sitten tää paita on niin hieno. Apua, mut loppuu kohta akku. Toivottavasti ei lopu kesken tämän videon. Tällainen farkkutoppi. Niin magee oikeesti. Ja sitten tässä menee tämmönen halkio. Ja ups. Sitten tää lukee sellaisessa Sixta. Mä en oo edes vielä avannut täältä paketista. Mut mä kurkkasin jo täältä mitä täältä. Siis tällaiset farkut, tumman siniset farkut, jossa on tällaisia yksityiskohtia ja lukee Sixta eri puolella, tai näitä Sixtan kirjaimia. Ja sitten tää näyttää takaa myös ihan sairaan sepöltä. Tälleen. Ja no, tietysti siihen mätsäävä takki. Siis tää on niin magee, mä en malta odottaa tota niin settinä kuin oikeesti myös ihan silleen yksittäisenä. Niin hieno. Mut joo, nyt mun pitää mennä lataa tätä ja mä uskon, että tää mun tämän päivän vlogi on ehkä tässä. Mä koitan ladata tän YouTubeen jo tänään tai huomenna. Joten joo. Tää oli mun nyt eka tällainen YouTube-suomenkielinen vlogi ja toivottavasti tykkäsitte tästä. Ja ehkä me palataan vielä suomeksi myöhemmin uudestaan. Moi moi!